Me pelasi vihdoin uransa ensimmäisen NHL-ottelun. Ja tämän ottelun Granlund muistaa varmasti koko loppuelämänsä, sillä hän pääsi tässä debyyttiottelussaan heti maalintekijätilastoon. No, oli ihan mieletön kokemus, että ennen peliä mä päätin, että nyt mä en mistään muuta kuin nauttia vaan tästä pelistä joka hetkestä koko ajan ja niin tapahtui ja oli kyllä tosi nasta pelata. NHL-debutantille avausottelu tuo aina omat haasteensa, mutta Granlund pystyi pelaamaan silti rennon pelin yli 19 000 katsojan edessä. No, en mä osaa muuten pelata kuin sillä, että en mä tiedä odotuksista tai huomioista tai muusta, ei, niin kuin mä oon aina sanonut, että mua ei hirveästi ne kiinnosta tai muuta. Että, mä nautin tästä ja tänään oli siisti pelata ja mä sanoin, niin meillä huomenna homma jatkuu taas. Mites Mikki arvioisit oman ketjun tuollaista yhteispeliä ja kemiaa tässä kauden avauksessa? Siellä on totta kai parannettavaa, mutta oli ihan hyväkin pätkiä, saatiin pyöritystä, hyökkäyspää ja muuta. Että, oli siisti pelata näitä jätkien kanssa. Entä tuo ottelun tempo ja intensiteetti? Millä tasolla mentiin NHL-kauden avauspelissä? No onhan se kova vauhti, ei siitä pääse mihinkään. Mutta samalla lailla siellä on mailla ja kiekko kaikkialla muuallakin. Että ei siinä sen kummallisempaa. Että kaikki tarvitsee tehdä vähän nopeammin ja fiksummin ja tarvitsee olla vahvempi. Että ei siinä muuta, sama laji vielä kuitenkin. Minnesota Wildin valmennusjohto ja joukkueen kapteeni antoivat reilun tunnustuksen suomalaiselle NHL-debutantille. Scored a huge goal for us, but even more than that, his face-offs were great. Defensively, he was great. He managed the puck great, and one of my favorite plays was later in the game, and he blocks a huge shot and from a slot in a real dangerous situation. And to me, he's sending the message to his team that I want to be a part of this, and I'll do whatever it takes. Mikael Granlund, ensimmäinen ottelu, ensimmäinen maali. Mitäs arvioisit debutantin otteita tän? Ihan hyvä. Mun mielestä niin koko joukkueelta, että vähän aloitettiin en mä nyt halua vaisusti, koska ei ainakaan haluta aloittaa vaisusti, että se on ehkä se tunnelataus ja kaikki tää siihen. Mutta ei se ikinä ole helppo. Ensimmäinen NHL-ottelu hänelle ja kotiyleisön edessä, että annetaan ihan puhtaat paperit.